Vuoden kylä 1989 Pudasjärvellä on Sarakylä. Parhaat onnittelut ja menestystä eteenpäin. Sarakylän alue Pudasjärven pitäjän pohjoislaidalla on kokonaisuus, joka muodostuu monista kyläkulmista. Niitä ovat Rytinkisalmi, Haapala, Nuorunka, Sarajärvi, Jukua, Jäkälävaara, Koua ja Nuukavaara. Merkittävän lisän tämän alueen asutukselle ja kaikelle kehitykselle ovat tuoneet asutusalueet. Olkisalmi, Tuhansuo, Ruuhensuo, Nuorunkajoki, Lehmisuo ja Kouvanjoki. Vakinaisia asukkaita tällä alueella on liki 1000 ja kesäasukkaat lisäävät määrää huomattavasti. Väestö on aktiivista. Elinkeino- ja harrastustoiminta on vireää. Elinkeinoelämän runkona toimivat maataloudet. Sen lisäksi ja ohessa on runsaasti muunlaista yrittäjyyttä. Täällä tuotetaan huomattava osa Pudasjärven metsiin istutettavista puuntaimista. Täällä jalostetaan lihaa nykyaikaisessa savustamossa. Kone- ja autoyrittäjiä on runsaasti ja uutuutena tuotetaan nyt myös aitoa Sarakylän hunajaa. Myös palvelut tällä alueella ovat kohtuullisen hyvät. Meitä palvelee huoltoasema, grillipaari. Useita konekorjaamoja, pankki, 2 postitoimistoa, 4 vähittäiskaupan myymälää ja myymäläauto. Meillä on terveystalo ja terveydenhoitaja. Myös hierojien ja kuppaajan palvelut ovat käytettävissä. Tärkeä lenkki palvelujen ketjussa on myös kyläämme valmistunut vanhusten talo. Maanviljelijä Seppo Jalopaasi. Eipä täällä saa syödä, ei täällä rikastumaan pääse, justiinsa toimeen tulleet. Ja jos tällä lailla jatkuu niin kuin nykyään menee, niin saattaa loppua leiväntulokin, kun ei enää maidosta saa rahaa tarpeeksi. Markkinoiden idean isä Esko Piipponen, maanviljelijä. Miltä näyttää kouvalaisen näkövinkkelistä niin maatalouden tulevaisuus lähinnä täällä Kouvalla ja Sarakylän alueella? No kyllähän se tällä hetkellä on sillä lailla tämä 2000-projekti, mikä on maataloudessa ja Euroopan yhtenäisyys, niin ei näillä näkymillä oikein hyvältä näytä näille syrjäseudulle, mutta niin pakko se on luottaa maatalouden täällä syrjällä. Täällä ei ole muuta mahdollisuutta niin pitkään kuin pystyy ja nuorta porukkaa riittää. Se on tuo maitobonukset ja kaikki tänä päivänä kun tulee, niin siitä jo viiään nyt kesällä niin semmoinen 12 penniä heti päältä otetaan maitotilistä pois. Ja muuten kun on kausihinnoittelu kesäaikana, niin ei se kovin nauruun suuta vejää. Miltä tuntuu asua Kouvalla? No ihan kivalta. On järvikin, niin voi kalastella. Ruuhensuolainen maanviljelijä Veli Sarajärvi. Millaisena näet tulevaisuuden näkymät maanviljelijän vinkkelistä lähinnä Ruuhensuola ja Sarakylän alueella? Kyllähän täällä on nämä viljelykset laitettu ja tilat sitä vasta, että täällä viljellään maata. Jos valtiovalta vain suhtauduisi vähän myönteisemmin tähän maatalouteen, niin ihan hyvä. Eikä täällä ei kyllä ole sen. Täällä pärjää kyllä maanviljelijänä ihan sen kuin muualla.
Jukka Pesonen, minkälaisena näet nuoren maanviljelijän näkökulmasta niin tulevaisuuden tällä alalla ja tällä alueella? No eihän se oikein hyvältä näytä kyllä. Kun niin paljon tästä puhutaan tästä maataloudesta. Ja siinä se on pelkoissa pyörimistä pääasiassa. Sä oot nuoremman polven edustaja. Minkälaisena koet asua tällä hetkellä Sarakylässä? No, kyllä tämä on ihan mukava asua, mutta tää on älyttömän pitkä matka joka paikkaan, niin kuin Ranuollekin, joka on lähin paikka, niin 51 kilometriä tuossa Mehtäalantien kautta. Mutta ihan mukava. Sani Vala, minkälaisena näet maanviljelijän tämänhetkisen tilanteen ja tulevaisuuden Sarakylän alueella? No näillä näkyy ainakin jonkun verran huolestuttava siinä mielessä, että kuinka kasvaa tämä tilakoko suureksi ja sitten kuinka tulee tämä Euroopan yhdentyminen vaikuttamaan tähän maataloustuotteisiin. Ja kaikki muut rajoitukset ja nämä sakot, mitä tänä päivänä on. Nyt on tämä vientimaksu ja sitten nämä rasvaverot ja Mäntyjärvi. Kyllä se paremmin semmoinen epävarma on. Tuotantoa nyt koitetaan kaikin keinoin rajoittaa. Että kyllähän me tätä hommaa täällä jatketaan, jos siihen on semmoiset taloudelliset mahdollisuudet. Enkä minä siihen muuta osaa sanoa. Livojoki on jo parikymmentä vuotta ollut pelkkä kivetty uittoränni, mutta nyt on alettu entisöimään koski ja kivet siirrellään takaisin. Ja jo hävinneeksi luultu raakkukanta ilmeisesti pääsee elpymään entisöinnin ja kalojen istutusten myötä. Myös kanoottiretkeilijöille Livojoen entisöinti tietää entistä vaihtelevampia reittejä. Sarajärven kupeessa sijaitseva Juutislampi on rehevä ja erinomainen lintujärvi. Muun muassa pikkulokki ja silkkiuikku, jotka ovat hyvien lintupaikkojen tunnuslintuja, ovat pesineet Juutislammella jo useina vuosina. Joo, ei tämä ampua. Vielä riittää Sarakylän alueella soita kuljettavaksi paitsi hillamiehille myös kurjille, hanhille ja joutsenille.
Sarakylän metsissä työskentelee päivittäin useita kymmeniä metsureita, joten merkittävää työllistämistä tuovat myös täällä humisevat metsät. Sarakyläläisiä yrityksiä 450-luvulla oli sarakyläläisten ikioma saa. Se vierelläni seisoo juuri tällä paikalla työssä ollut Jaakko Granlund. Palautetaanpa ne ajat mieleen. Millaista tämän sahan toiminta oli ja mitä muistoja siltä ajalta on? Joo, tässähän oli pääasiallisesti oli saha ja mylly. Ja siinä oli lisäksi sitten oli höyläkoneet, kuorimakoneet ja sitten nuo kanttaussirkkelit ja sen semmoset. Ja omat sähkötkin oli generaattorilla tässä. Tässä oli se pääasiallisesti se kanava, josta tuli, tuolla oli silta ja tammi tuolla kosken niskalla. Sieltä tuli tätä kanavaa myöten vettä ja jos oli oikein iso vesi, niin tuossa oli sitten vielä semmoinen varakanava, josta saattoi sen liian veen päästää tuonne menemään pois, että ei tullut täältä turbiinin kautta kaikki. Tässä oli toinen turbiinipaikka, mutta siinä ei ollut turbiini, mutta tuossa yhdessä toisessa oli vain turbiini. Ja tässä oli työssä niitä, olikohan niitä kymmenkunta melkeinpä taisi jatkuvasti olla. Ja myllytystä oli kauheasti tässä siihen aikaan, kun Nivakosken Martti oli myllärinä tässä. Ja
Ja paljon höylätavaraa. Tästä käyttivät ihmiset höylätyksillä ja höyläsihän ne täällä sitten yhtiön puolestakin ja se kaikki se meni tuonne Ouluun ja sinne meni se valmis tavara. Mihin tämä yritys kaatui? Kaatuiko se rahaan vai tuliko yllättävä käänne muuten? No se tulipalo sen teki sen lopun tästä. Minä en tiedä sitten, että niin tietystihän saattoihan siinä olla rahavaikeuksiakin jonkun verran. Miten lie sitten ollut, että tulipalo sen lopetti tämä homma. Tämä oli hyvä yritys kyllä, kylälle. Ja paljon siinä oli työpaikkoja, että tosiaan, olisiko heitä kymmenkunta ollut vakituiseen työssä. Ja hirviä hyvät vehkeet oli. Kaikki nuo röyläkoneet ja ne myllyt ja sahat ja semmoset. Ei ole enää ruuhensahaa, mutta muutamia kenttäsirkkeleitä sentään vielä kylällä toimii. Muun muassa Risto Hannisuonnolla, jonka sirkkelin yhteydessä myös höyläkone. Lyön naula sinne ja No hyvähän se Sodankylässä on tavallaan olla yrittäjänä. Tässä on paljon ihmisiä nähtöisiä ja muuttanut tuonne kaupunkeihin ja Ruotsiin ja kuka mihinkin. Ja heillä on varmasti semmoinen kotiseuvun kaipuu. Ne haluaa tänne tulla lomalle ja eläkepäiviä viettämään. Ja monet heistä on tilannut muuta mökin ja sitten minä olen siinä työllistynyt samalla ja pääasiassa no täällä nyt on tehnytkin mökkiä tässä Sodankylän alueella. Kauimmaisia mitä on vienyt tuonne, no Helsinki on vienyt kauimmat ja tuohon vähän muutamien satojen kilometrien päähän, mutta näyttää, että saa olla tässä Sodankylässä nyt ihan jatkuvasti töissä ja tässä syöttealueella. Helppo tuo rakentaminen, että on nuo tekniikka sen verran pitkällä itsekelläkin, että niin saa atrikaatit ja sähkötyökalut pelaamaan ja naulauskoneet työmailla, niin hirveästi nopeuttaa ja kun se pitää olla ehdottomasti siistiä, niin naulauskoneet ja muut työkalut, niin ne on välttämättömiä tänä päivänä. Vuoden yrittäjä Erkki Sarajärvi. Mistä kaikki alkoi? Kaikkihan alkoi siitä, että tarvittiin taamituottajia tänne paikallisiin olosuhteisiin. Taametuot kuljetettiin tuolta Nuojoelta ja Alakärpästä ja mistä milloin sattuu. No, ensimmäinen rakennus rakennettiin 83 keväällä ja sitten seuraavana vuonna 84 laitettiin yksi 400 000 kappaleen halli lisää. Sitten pidettiin yksi vuosi väliä ja taas sitten laajennettiin. Ja sitten taas pidettiin yksi vuosi väliä ja sitten laajennettiin tähän laajuuteen, mikä tämä nyt on. Se on nyt touko-kesäkuun aikana varsinaisen turpeenlaitton aikana, kun laitetaan kennoin tuo turve, niin se on 4 henkeä sen kuukauden ajan. Ja sitten semmoinen pieni tauko siinä, ja sitten kun harvennukset alkaa 3 viikon päästä, siitä kun on kylvetty, niin semmoinen 20-25 henkeä. Semmoinen 3 viikkoa kestää. Tämä taimitarhan sijaintihan on, jos noin sanon, niin se on Suomen parhaita paikkoja, niin kuin koko Sodankylä. Niin
Tämä ei ole liian etelässä eikä liian pohjoisessa, eikä liian iässä eikä liian lännessä. Tästä on rannikolle tarpeeksi pitkä matka, että ei. Ilmastolliset olosuhteet on semmoiset, että ei ole aina sitä rönsykeliä. Tämä helikopterikuljetus, niin tämä on ollut koko ajan, mitä meillä on ollut tämä tarha niin käytössä. Mä lähti vuonna 1985 alulle ja tämä on nyt 3 vuotta toiminut tässä. 3 talvena on valmistettu kylmäsavulihaa. Sen lisäksi on valmistettu ulkokuivattua lihaa. Pääasiassa lihaa on ollut rahtitavaraa, hirveä, porova, mullinlihaa. Sen lisäksi on tehty myyntiin pääasiassa porosta kylmäsavulihaa ja ulkokuivattua lihaa. Savustamaan kuukaudessa on 3000 kiloa ja savustusaika on vuodessa on 8-9 kuukautta, eli kesäaika jääpi pois siitä. Kyllä lämpimillä ilmoilla ei kylmäsavua pystytä valmistamaan. Raaka-aine meille on tullut myyntilihan osalta poropolaarista paistina. Jonkun verran ostettu paikalta poromiehiltä ja omia poroja savustettu. Suurin osa savustettavasta tavarasta on rahtitavaraa, joka tulee tämän alueen ympäriltä. Eniten Ranualta ja Lapinlännin puolelta ja sitten tästä Posiolta ja Kuusamosta. Ja kaukaisemmat lihat tulee ihan Kainuusta ja Rovaniemeltä asti pienemmässä mittakaavassa. Niin sultahan se kanssa. Ei yhtään puhuta, ei siis osunut edes yhteen puhukaan. Siihen ei kyllä he varmasti ole jossain. Että se on navekas, se menee sieltä, he kyllä tulee kohta. 29.30. Postinjakelu toimii mukavasti miltei koko kylän alueella ja vielä toistaiseksi on myös 2 postikonttoria pankkipalveluineen. Myös kauppapalvelut tuodaan ihmisten lähelle. Sarakylän kauppa Oyn myymäläauto kiertää myös kylän ulkopuolella. 4 kiinteää myymälääkin Sarakylästä löytyy ainakin toistaiseksi. Ei ole niin markan päällä. Mitä sinne tuli jo viimeiset?
Tämä, jos sanotaan kyläelämää, niin eihän kyläelämässä sinänsä ole muuta vikkaa, mutta mehän olemme suorastaan ylellisyydessä yökkiessämme sivukylällä itse asiassa ollaan itse syyllisiä kylän kehitykseen palvelujen ynnä muiden suhteen, koska me emme ymmärrä palvelusten käyttämisen tärkeyttä. Olkoon se kauppias, pankki, taksimies, maatalousyrittäjä, kuka tahansa, joka yleensä kylällä elää ja toimii, niin nämä me unohdamme itse. Ei tämä niin hirveän suuri asia ole muuten, mutta sitten kun se yrittäjä, kauppa, pankki viiään pois, niin sitten huomataan, että se olikin tarpeellinen että olisi se pitänyt olla. Vuosien saatossa varmaan niitä työttömän päiviä viettänyt täällä Sarakylässä, niin miltä tuntuu? Käyvihän se aika pitkäksi. Minä olen vuoden ollut kohta työttömän. Sitten tämä matkakärki työllistynyt vastikään, niin oliko se tavallaan semmoinen pieni lottovoitto? Joo, kyllä. Kyllä se mukavaa on, että töitä on. Niin tosiaan, nyt taas vuoden loppuun, niin niin kuin työllistyä kunnan puolesta aina. Millä mielin asustelet Sarakylässä? Kyllä kanssa hyvä asua, kun töitä on silloin. Toivotaan, että niin jatkossakin sinun kohdalle osuu tällaisia työmaita, jotta niin saisi olla työmailla ja ansaita sitä rahaa. Joo. Yrittäjä Arvo Kärki, niin mikä sai teidät tulemaan Pudasjärven kunnan äärimmäiseen kolkkaan Kouvalle? No koti on ollut noin lähellä ja se kotiseuturakkaus ehkä on kaivannut koko ajan sen, minkä on tuolla maailmalla ollut ja kiertänyt. Se on yksi syy ja toinen on se, että tämä matkakärkiyrityshän on ollut jo meillä toista vuotta ja me on haettu semmoista paikkaa, mihin me voitaisiin vähän niin kuin tehdä tukikohtaa ja nyt se sattui tämä Kouvan koulu tähän paikalle, niin siitä se alkoi. 10-0. Tuleeko Mehtälästä lumi erää? Sitä vaan. Kulttuurin harrastamisella on täällä pitkät perinteet. Koulujen opettajat ovat pitäneet vireillä ja ohjanneet monenlaista henkistä toimintaa. Kaikki harrastaminen, henkinen ja aineellinen ja mahdollisuudet niihin on tärkeä tekijä jokaisen alueen asuttuna pysymiselle. Täällä ne ovat moninaiset ja hyvät. Tärkeitä ovat erilaisten seurojen ja yhdistysten toiminta ja taloudellistakin merkitystä omaavat metsästys, kalastus ja marjojen poiminta.
Se voi mulla. Minä huutin 3. Ei, no kaksi. Sinä huutit, että hirvi, hei täällä on hirvi. Hei, näitä on 2, eikö kolmasi on täällä? Huuti. Kuuluu se sitten joku huutamasta 3. Ei, no minä huutan. Oikealla pitäkää huoli. Ei kuulu kun mä huutan, että oikealla pitäkää huoli. Ei ole kyllä. Oho, aukahan. Mä olin minun. Ei, eikä jo pysty. Ota pää. Nyt tähän päin. Odokopa niitä. Tämä se Osmo kaikki ipuiset. Joo. No ei tietenkään se mikään hyvä ole, mutta niin koko kyllä ajatellen on se ainakin huomattavasti parempi, mitä tämä Tuhansuon kohdalta on. Että niin, tietenkin kun niin nuoret jaksasivat vain pysyä noilla tiloilla ja jatkaa sitä niihin toimintaan, niin tietenkin se ehkä saattaa pysyäkin pystyssä tämä kylä vielä. Toivotaan ainakin. Niin Sarakylän kylätoimikunnan puheenjohtaja Eero Hannisuonto. Millaisena näet Sarakylän nykypäivänä ja tulevaisuuden näkymät? Tämähän nyt Pudasjärvellä valittiin, taikka vuoden kylä valinta sattui Sarakylään ja tämä on kyllä nyt paljon myötävaikuttanut kaikenlaiseen. Ainakin tämän kesän toimintaa aika voimakkaasti. Nämä vattumarkkinat on nyt tulossa ja näyttää, että kova innostus on kyläläisillä näitä kohtaa. Ja sitten eteenpäin tästä on vaikea sanoa, mutta kuitenkin täällähän on niin kuin Sarakylän alueella on nuorta porukkaa aika paljon, että siinä mielessä tämä pitäisi olla semmoinen ei mikään niin kuin taantuva kylä, että vielä niin kuin kehittyvänä kylänä minä näkisin ainakin. Se laulaa niin kauniisti aina.
Ohjelmin tekijät Toivo ja Tuomo Kiminki sekä Ahti Keränen kiittävät kaikkia haastateltavia, jotka olivat Aake Järvenpää, Seppo Jalopaasi, Esko ja Janne Piipponen, Veli Sarajärvi, Jukka Pesonen, Maija, Maria ja Kaisa Nivala, Timo Vähäkuopus, Erkki Sarajärvi, Matti Matalalampi, Hannu Jaakkola, Uuno Kortesalmi, Tenho Lauri, Arvo Kärki, Veli Siljamaa ja Eero Hanhi-Suonto. Kiitokset tuesta kulttuurilautakunnalle ja Ranuan valokuvaamolle. Aina vähän